Moi. Meidän LinkedInissä pyörii tällä hetkellä kysymys, mikä on markkinoinnissa pinnalla juuri nyt. Ja tämmöinen kaveri kuin Janne tulee Fujitsulta, heitti tähän hyvän kommentin, että asiakashyötyjen kommunikointi, liidien relevanssius ja markkinointiinvestointien ROI. Eli nämä olisi niin kuin iso juttu Jannen mielestä, markkinoinnin ja myynnin integrointiyhteistyö, huge thing, oikeasti iso juttu. Lähdetään tuosta asiakashyötyjen kommunikoinnista liikenteeseen. Se on aina iso juttu, mutta mä lisäisin siihen, että sen, kun sulla on tuote, sulla on palvelu, sä kommunikoit asiakkaan saamia hyötyjä, joka ei ole tuoteominaisuuksista, on hyötyjä, niin siinä semmoinen hyvä vinkki on se, että sä voit kommunikoida hyötyjen hyötyjä. Esimerkiksi niin, että sulla on olemassa tämä matkapuhelin, jossa on ominaisuutena esimerkiksi se, että tässä on kaksi kameraa, no mikä se hyöty siinä on? Niin se hyöty siinä, että sä voit ottaa terävempiä valokuvia ja sit sä voit blurraa sen taustan. No se on niinku yksi esimerkiksi hyöty, mutta se on niinku, jees, etu ehkä, ei välttämättä hyöty. No mikä sitten se hyöty siitä on? Sä saat parempia valokuvia. No mikä hyöty siitä paremmista valokuvista on? No siitä on se hyöty, että esimerkiksi sä saat tuotteet näyttämään paremmilta. No mikä hyöty siitä taas sitten on? No siitä on se hyöty, että sä saat ne mahdollisesti näyttämään erilaisilta paremmilta kuin sun kilpailijoiden jutut. No mikä hyöty siitä taas sitten on? No siitä taas on sitten se hyöty, että se sun asiakkaas ymmärtää sen saaman arvon paremmin ja et cetera, et cetera. Et sä voit jatkaa sitä asiakashyötyä ja mielellään niin kuin jatkatkin, koska sitä kautta sä tuot merkityksiä. Ja se merkityssanana on tosi tärkeä. Ei vaan, että sä kommunikoit niitä hyötyjä, koska ne hyödyt saattaa olla geneerisiä. Kun me lähdetään niin kuin tuotteesta tai palvelusta eteenpäin, niin me törmätään aika geneerisiin asiakashyötyihin sit loppupeleissä. Mutta se, mitä sun pitäisi kiinnittää huomiota sen lisäksi, on merkitys. Eli kuinka merkityksellinen sä pystyt olemaan sun asiakkaalle ilman sitä myyntiosaa. Kato, tämä myynti on niin kuin tosi helppoa. Mä vaan voin tunkea sitä mun omaa tuotetta ja palvelua siihen kanavaan ja koittaa erilaistaa. Mutta se ei välttämättä aina riitä. Mutta jos mä luon merkitystä, niin mä rupeenkin saamaan siltä asiakkaalta niin sanottu tunnereaktiota. Mä rupeen merkitsemään toisella tasolla. Ja silloin on hyvin tärkeää, että me vastataan sen asiakkaan kysymyksiin, niiden asiakkaan arkeen. Me ollaan siellä arjessa mukana niissä asioissa, missä me ei välttämättä tuotteet ja palvelut olla. Mutta niissä asioissa, missä me yrityksenä pystytään olemaan. Tämä on ehkä hyvä juttu. Liidien relevanssius ja markkinointiinvestointien ROI. Kaikki liidit ei ole relevantteja ja ei ole olemassa markkinoinnin keinoa, to be honest, vaikka me myyjät aina välillä väitetäänkin sitä, että me voitaisiin toimittaa 100% relevantteja. Mutta se ei ehkä ole niinku oleellinen juttu, vaan pitäisi kiinnittää huomiota siihen, että kuinka monta prosenttia me pystytään tuottamaan tai sä pystyt tuottamaan myynnille. Ja tämä koko relevanssiuskeskustelu oikeastaan lähtee siitä, että sä määrittelet, että mikä on relevantti liidi. Ja sä määrittelet sen sillä tasolla, että se on täysin mustavalkoinen. Se on tulkitsematon, koska jos sä laitat siihen vähänkin tulkintaa, niin se on ihan varma, että jokainen pelissä oleva tulkitsee oman näkövinkkelinsä mukaisesti ja kertoo sitten erilaisia selityksiä. Liikevaihdot on hyviä, päättäjäprofiilit on hyviä, kasvu on hyvä, kannattavuus on hyvä, toimiala on hyvä. Tämmöisiä asioita, mitkä on ja ne on tulkitsemattomia, niin sillä tavalla liidien relevanssius voidaan määritellä. Ja sitten sitä voidaan mitata. No nyt sitten, että millä tavalla näitä tuotetaan näitä relevantteja liidejä, on se, että sen jälkeen kun ne on määritelty, niin on pohdittava se, että mistä ne on kiinnostunut. Mistä ne on kiinnostunut siinä vaiheessa, kun ne ei ole ostamassa? Mistä ne on kiinnostunut siinä vaiheessa, kun ne on ostamassa? Mitä tietoa ne tarvitsee, mitä kysymyksiä heillä on? Ja se pitäisi oikeastaan lähteä siitä lähtökohdasta liikkeelle. Mutta avainta on, että sä määrittelet ne oikein. Mä oon ihan liikaa ollut semmoisissa pöydissä, missä sanotaan, että joo, markkinointi toimittaa paskoja liidejä, että ei niistä ole mihinkään. Sitten sä mietit, että no joo, millaisiahan niiden pitäisi olla. Mutta siellä ei ole vastauksia. Siellä ei ole vastauksia. Ja sitten tullaan siihen, että no se ei ollut ostamassa. No ei se nyt ole ostamassa, ei kukaan ole ostamassa. Sitä vartenhan se myyntimies on siinä, että se myy sen sinne. Mutta se on kiinnostunut. Siellä on joku kiinnostus. Mutta sun pitää tosiaan niin kuin määritellä se systeemit. Ja sitten markkinoinnin ja myynnin integrointi ja yhteistyö. Tosi kova juttu. Tutkimusten mukaan 20% tehokkaampia on ne organisaatiot, joidenka sales ja marketing alignment on kunnossa. Eli niiden myynti ja markkinointi toimii yhdessä. Ja ne yritykset, missä ne on kauhean kaukana toisistaan, niin toimittaa 4% heikompaa liikevaihdon kasvua kuin
kuin sitten nämä, joilla on yhdessä. Eli se on tosi iso juttu. Eli sun pitäisi haalia ne kaverit samaan pöytään. Meillähän oikeasti on yrityksissä yksi tehtävä, ja se tehtävä on hankkia asiakkuuksia ja pitää niistä huolta. Eiks niin? Se on se meidän niin kuin tehtävä. Niin ei ole mitään järkeä, että meillä on kaksi erilaista osastoa. Ja varsinkin kun teknologia tarjoaa sen systeemin, että kaikki on yhdessä putkessa. Eli tämä yhteistyö on tosi tärkeä, mutta se on johtamisen ongelma. Se on johtamisen ongelma niin, tai johtamisen tilanne tai haaste, tai miksi sä nyt haluatkaan sitä tehdä, on se, että myyntipalverit pitäisi pitää sillä tavalla, että siellä on niin kuin myynti ja markkinointi yhdessä. Markkinoinnin palverit pitäisi pitää samalla tavalla, että siellä on molemmat yhdessä. Ja sitten tämmöinen niin kuin myynti- ja markkinointipalveri, miksi sä nyt haluat kutsua sitä, mutta niin kuin yhdessähän tätä duunia tehdään. Mutta sinällään relevantti pointti, että mä lähtisin tuossa tilanteessa kyllä ihan ensimmäiseksi määrittää, että ketä me halutaan meidän asiakkaaksi ja tulkitsee ne mustavalkoiseksi. Ja sitten tekee niin sanotusti smartit, älykkäät tavoitteet, että kuinka paljon me voidaan saada niitä, paljon me tarvitsee niinku liikevaihtoa ja sitten tekee niitä markkinoinnin toimenpiteitä. Tämmöisen otan tähän vielä loppuun kuin reverse engineering, eli käänteinen myyntiprosessin kehittäminen on se, että katso se, että paljon sä saat kauppaa. Monta asiaa, monta kauppaa sinulla syntyy. Sitten katsot, että kuinka monta tarjousta, mitä tapahtuu ennen sitä, ja piirrä se sieltä niin kuin kaupasta. Perinteisesti me piirretään sitä, että me tarvitaan näin paljon käyntejä, me tarvitaan näin paljon, jotta me päästään sinne. Mutta lähdekin tulee toisinpäin. Ja katso, millaisia numeroita sä saat aikaiseksi. Ja sitten luo ne tavoitteet siihen. Koska se on sitten kuitenkin se todellisuus. Ei tämä ole todellista, että me päätetään jotain, vaan todellisuus on se, mitä on tapahtunut. Niin lähde sillä liikenteeseen. Kiitti Janne sun kysymyksestä tai heitosta vastauksesta meidän kysymykseen, että mikä on pinnalla markkinoinnissa nyt, juuri nyt. Ja seuraavaksi me mennään Pertun heittämään juttu.